No niin, hyvä alkanutta viikkoa vaan kaikille. Ja se olisi taas makkaratestin paikka. Ja tällä kertaa olisi testissä sitten Helsingin makkaratehtaan ja Naughty Burgerin Naughty Dog sitruuna valkosipuli. Hot dog makkara, runsaasti broilerin rihaa, eli broileri, lintuhodaria. Ja saas nähdä minkälaista tämä nyt sitten on. Ja tämä sai aika mukavasti taas paistopintaväriä. Eiköhän oteta ja mennä heti asiaan, eli maistetaan pelkältään. Valkosipuli tulee tuolta massa on taas hieman kumimainen, mutta aika sileä, hyvin mieto. Valkosipulinen makkara. Ei mitenkään huonon makuinen kuitenkaan broileri makkaraksi. Ja tuota. Ei kovin mehukas kuitenkaan, että tuossa nyt ei ainakaan rasva tursu kun puraisee. Käyn maistetta sinapin kerran ja auran miedolla mennään. Eli. Otetaanpas tuosta turaukset sinappia. Sinappi ei välttämättä sovi tälle hirveän hyvin. Joo. Kyllä syön mieluummin näitä ilman tuota sinappia. Toisaalta nämä nyt ei ollut maailman parhaita, mutta ei nämä nyt maailman huonoimpiakaan ole. Joo. Mitäs paketti näistä kertookaan? Lihapitoisuus on 80% heti tuossa pakkauksen reunassa. Ja se on broilerin lihaa suomalaista 40%. Sitten sianlihaa loppu, eli toinen 40 kaikista päätellen. Entäs sitten rasvat? 22 grammaa rasvaa. Hiilareita on pari grammaa ja proteiinia 10 grammaa, suolaa on 2 grammaa ja energiaa on 224 kilokaloria. Ja tosiaan pakkaus oli 240 gramman pakkaus. Ja kolme makkaraa täällä oli, tuollaisia 80 gramman pötköjä. Joo. Ja hinta oli muistaakseni noin 3 euron paikkeilla. Mitähän tällä arvosanaksi sanoisin, että tämä on ihan semmoinen keskiverto. 2,75 sanoisin. Ei mikään paras, mutta ei näitä nyt kyllä irvistellen ole pakko syödä. Hieman tuo valkosipuli tuolta tulee hyvin sellainen tasainen. Ihan syötävä, mutta ei mitään ihmeellistä. Joo, eipäs tässä sen kummempia tällä kertaa. Ei muuta kuin hyvät alkaneet viikot vaan kaikille.